Joo, mä oon ollut 5 vuotta omaishoitajana Tarutytölle ja mitä enemmän masennus on ollut päällä, mikä häntä yhtenä diagnoosina vaivaa, niin sitä vaikeampaa on ollut tämä ylösnouseminen ja itsestä huolehtiminen. Kun on hyvä päivä, niin hän on kuin kuka tahansa nuori ja iloisesti tulee mukaan. Ja jos silloin kun oli masennus pahimmillaan, niin sittenhän se oli sellaista niin kuin jatkuvaa huolta, että itsetuhoisuus nousi välillä pintaan. Ja se on siis 24/7, että ei hetkeäkään. Että onneksi meillä on mies ja pikkuveli, etten joudu yksin kantaa vastuuta. Nuorisopsykiatrian poliklinikalla kävimme ja siellä oli yksi hyvä puoli, että siellä oli vanhemmille tämmöinen vertaistukiryhmä, missä kävimme mieheni kanssa. Että se oli mun mielestä tosi hyvä. Että aluksi emme sinnekään menneet, mutta sitten kun menimme, niin huomasimme sen avun, että se oli kyllä valtavan antoisaa kuulla niin kuin muilta vanhemmilta, että ei ole ihan ainoita, joilla on näin raskasta tämä arki. Mä hain Tarulle avustajaa kouluun ja siis sekä hoitava taho, että minä olin sitä mieltä, että ehdottomasti hän olisi tarvinnut sen avustajan sinne. Mutta sitä ei saatu, että se on kyllä semmoinen, mikä mua harmittaa, että olisiko Taru pystynyt sen lukion käymään sitten avustajan avulla. No, suurin huoli on tietysti, että hän kuolee. Se on ihan konkreettista, että voi kuvitella, että jos joskus jonkun normaalin äidin tai isän lapsen on kuumeessa ja hänellä nousee kova kuume, niin hetkittäin tulee sen olla kauheita, että voiko hän vaikka kuolla. Mutta että me ollaan eletty semmoista elämää monta vuotta, että päivittäin siis pelkää, että lapsi voi kuolla. Niin se on kova. Niin, no hyvä lääkitys olisi yksi asia. Se olisi ihan ehdoton. Ja sitten ehkä terapiat. Että nämä kaksi mä nyt keksin tässä. Että Tarunkin kohdalla kyllä voi sanoa, että nämä terapiat on ollut aika pitkiä, mutta ne on pakko ollut pitkiä, että hänellä on saatu sitten tuloksia ja on ollut kyllä ihan hyviä tuloksia. Sitten me ehkä mietitään tulevaisuutta, että olisiko hänelle joku sopiva työ. Hän itse haluaa harrastaa muun muassa hyväntekeväisyyttä. Niin, siis nuorten asiat on tärkeitä. Mutta kyllä nuorten tilanne esimerkiksi meidän kaupungissa niin on aika heikko. Että jonot on liian pitkiä ja saat aikaa olla näiden nuorten kanssa. Aivan, no ilonaiheita on sellainen aika pienet. Että kun Taru soittaa ja kaikki menee hyvin ja tämmöistä asiaa.